täällä on hienoja kuvia tässä kirjassa. Joo. No, mutta heipä hei kaikki! Joulupukki Napapiiriltä täällä. Morjesta rallaa! Mä istuskelen juuri tässä ja katselen, että ketkä kaikki ovat olleet kiltteinä tänä vuonna. Että joo. Ja muuten mun piti myöskin kertoa sen, että 1. päivä joulukuuta niin hän tulen tapaamaan teidät LOL-pyyn joulutapahtumassa. Mitenpäs jos katsotaan vähän meidän suuressa maagisessa kirjassa, että miltäs teidän joulutapahtuman näytti viime vuonna. Joo, otetaan vähän taikapölyä ja ripostellaan vähän tässä. Joo, vähän noin ja... No mutta pahas sentään. Teillähän oli niin kaunis joulutapahtuma LOL-pyyssä viime vuonna. Ja toivottavasti tänä vuonnakin tulee myöskin kaunis tapahtuma. Elikkä nähdäänpä sitten 1. päivä joulukuuta LOL-pyyssä ja muistapahan olla kiltteinä. Moi moi!